tässä tilanteessa viimeisenä lyöjänä numero 9 Perttu Hautala. Sellaista mannaa, jota pesäpallokentillä harvoin näkee. Perttu Hautala viimeisenä lyöjänä, kun pääsee takakentän ja kiertää kunnarityhjää kenttään tilanteeksi 3-1. Ja näin tässä vuorossa on 2 juoksua tullut, eli lyöjiä on sitten jälleen täysi kierros. Kolmosessa tilanteessa lyöntejä jatkaa numero 1 Sami Haapakoski.